päässä maalin kulmalle Zaborskin kautta. Ramstedt toiselta puolelta, Puustinen laukaus vähän epäonnistuu. Irtokiekko tulee vielä siihen Luttiselle, mutta ei ole riittävästi potkua. Taimi pelaa Puustiselle. Puustinen ranteella ja siitä kiekko maaliin. Ja nyt se tarkoittaa sitä, että vähän isokokoisempi konsertti Flygeli putoaa selästä. Nimittäin 15 ottelun maaliton putki. Se on poikki. Puustinen avaa maalihanat kauden 9. osumallaan. Ja sitten Tamminen. Tamminen maalin eteen! Ja 2-0! Tulee totaalinen uinahdus ja sen kiittää, kuittaa, kumartaa ja pokkaa. Henri Tamminen ja IFK johtaa 2-0. Syöttö ja laukaisu linjaa Leino Hintsille keskelle ja sitten on tolppakilautus siitä, kun Rask päästää liikkuvat taakse. KK kuitenkin selviää. Kessa Generals nyt torjuu sitten Glutier pahasti siihenkin. Ja se tulee sitten vähän hanskoilleen siitä ja tästä syystä se on sellainen temppu. KK saa välittömästi jo tilannetta sinne hyökkäysalueelle. Zaborski mailoinen välissä, Virtanen kääntää, Lankinen torjuu! Ei torjuu irtokiekkoa! Ja tämä ilta tiistää. Tämä maali räjäyttää päädyn. Arvokas osuma. Tuomas Huhtanen maalin kolmalla on herkillä. Lankinen venyttää sinne kätensä minkä voi, mutta ei. Taimi. Juutilainen tulee siitä vastaan. Kiekko päätyy. Koponen nostaa rännin kautta. Nyt on Taimi viivalla. Siihen kiekko jää ja laukaus kohti maalia. Puustinen! Ja Puustinen iskee illan toisensa, joten nyt 1. Se on IFK:n kannalta arvokas maali. Nyt se jälleen kaataa kylmää vettä sitten kouvolalaisten orastavan toivon kipinän päälle. Generals puolustaa vastaan. Koivisto edelleen kiekollisena pyrkii löytämään syöttösuuntaa ja KK pyrkii pääsemään vielä peliin mukaan. Ja pääsee! Tänään tehot 1+1, joten kauan ei IFK pysty pelaamaan kahden maalin johtoasemassa. Kovassa vireessä on kyllä liigajäiden ja liigapelien makuun päässyt. 21-vuotias KK kasvatti. Lehtonen pitää vielä paineen. O'Connor. Ja nyt pitää lähteä vähitellen laukomaan. Ja siinä tulee! Ja siitä tulee ohjaus! Ja missä on kiekko? Se on raudoissa ja ohjaa siitä. Ja vielä tulee yksi aloitus. Meneekö tuomaristo sitten vielä? Meidän ei ole näköjään tarvetta. Se on raudoissa tuo ohjaus. Ja katso. Huomenna